Ihmiset leikkailee näistä lehistä erilaisia tarjouskuponkia. Ei niitä kannata leikata. Mutta leikkaa vaan yleensä tämmöisiä setelin kokoisia juttuja tänne. Että näitä vaan. Niin nää on kato. Ja sitten kun ne pistää oikea tasaseen tähän tällä viisiin tuota kaikki paikalleen näinikkäästi ja tuolla viisiin ja miten päin ne nyt yleensäkään laitetaan, niin tuota, tällä viisiin tuota noinikkaa ja tuolla viisiin näinikkäästi ja tuota ja sitten kun ne tuota laitellaan hetkinen kun me oikein laitellaan nämä kaikki paikalleen noin tuolla leikin mihinkäs minä nyt vieläkään näin. Ja sit kun sanoo sen taikatemppu, että sing sang sung reikää ylemmäs ananasa käymä, niin kun sanotaan Närhi Olli. Ja hirmu nopeasti. Kato saatana. Näin, sä vaan. Ja näissä on vesileimat ja kaikki. Nyt sai koko pöydällinen ilmaiset kahvit muuten. Joo.